Tehdään seuraavaksi maissikanan rintaa. Käytetään siihen vähän bulgurvehnää, eli kokonaista vehnäjyvää kypsennetään. Ja maissikana maustetaan maissikana sitruunankuorella. Siellä käy valmiiksi jauhettu sitruunankuori pulveri, taikka sitten sitä voi itse tietysti raastaa suoraan sitruksesta. Aloitetaan tuosta bulgurista. Eli bulgurvehnä on kypsennetty kokonaisena ihan samalla lailla kuin riisi kautta ohra. Eli käytetään lientä kautta vettä, nestettä, mitä haluatte käyttää. Haudutetaan kypsäksi ja sen jälkeen sitten maustetaan voilla tai kermalla. Ihan voi tehdä niin kuin risoton tapa. Lisättiin tähän leikattua vihreätä yrttiä, vähän lehtipersiliaa. Sitten otetaan toi maissikanan rinta. Eli itse rinta on pahdettu pannussa pieni väri. Sen jälkeen käytetty uunissa. Semmoinen 180-asteinen uuni 10-13 minuuttia, riippuu siitä, että kuinka kauan pahdatte pannulla. Sen jälkeen päälle kuivattua hienoksi pulveriksi ajettua sitruunankuorta ja uuni. Sitten laitetaan sitruksella maustettu punaviinikastike, eli sama peli. Pikkusen tuolta jauhettua kuorta punaviinikastikkeen sekaan. Nyt kun on tasainen, kiiltävä kastike, niin nyt vaan valutetaan kastike tänne annokseen. Eli käytännössä tässä meidän tapauksessa nyt niin rajataan tämä meidän annos kastikkeella. Lisätään muutama marinoitu punasipuli. Sormisuola siihen vielä, niin tulee elävyyttä tähän meidän annokseen. Ja otetaan tuolta vielä pieni maku tuosta sitruksen kuoresta. Sitruksella maustettu maissikanan rinta on näin meillä valmiina.